Hei sinulle, tervetuloa Kaarneen kutsun kanavalle seuraavan riimutulkinnan pariin. Mä teen nyt sellaisen 9 riimun tulkinnan, mikä läpikäy energioita tässä tämän seuraavan kuun kierron aikana. Eli kuu on nyt kasvussa ja tuolla taivaalla näkyy jo ihan semmoinen selkeä sirppi. Niin tämä luento on nyt näistä ajankohtaisista energioista ja siitä, että mitä henkimaailma haluaa sinun tietävän ja huomioivan nyt tämän seuraavan kuun kierron aikana aina tuonne joulukuun puolelle saakka, missä tulee seuraava uuden kuun aika ja kuun kierto alkaa alusta. Mä teen tämän luennon 9 riimulla, mitkä mä nostan täältä pussista ensin itselle käteen ja sen jälkeen mä jaan ne tähän pöydälle. Nyt me tehdään semmoinen riimupöytä, jossa nämä riimut jaetaan veneen muotoon. Mä pikkusen vielä hölskyttelen niitä ja sitten mä jaan nämä riimut ja mä kerron sitten kohta, että miksi tällainen muoto ja mitä tämä tarkoittaa. Mä otin vahingossa näköjään yhden ylimääräisen riimun, niin laitetaan se tuonne. Tuo on sellainen ylimääräinen tiedonanto tai tiedotus vielä tai semmoinen ekstra viesti henkimaailmalta. Tämä on siis semmoinen riimupöytä, mitä voi nimittää veneeksi tai laivaksi. Ja tässä on nämä riimut tosiaan tämmöisessä hyvin karkeassa tämmöisessä venemäisessä hahmossa. Tässä on tietyt paikat tai asemat näillä riimuilla. Mä kerron tässä sitä mukaan, kun mä käännän näitä riimuja ympäri, että mitä asioita se riimu tai ne riimut kuvaa, mitkä mä käännän ympäri. Jos joku ihmettelee sitä, että minkä takia tämä veneen muoto, niin sen takia, että viikingit ensinnäkin oli merenkävijä kansaa ja laivat oli heille tosi tärkeitä. Ja sitten sen takia, että joidenkin historiallisten lähteiden mukaan viikingit on yhdistänyt laivat henkimatkoihin, kuoleman jälkeiseen siirtymiseen ja historiallisesti viikinkien henkimaailma- ja kuolemakäsityksessä on samankaltaisia piirteitä kuin meillä suomalaisilla on tässä tuonnevirta-ajatuksessa, tuonnevirran ylimenevässä lautturissa ja veneessä, jolla soudetaan pitkin tuonnevirtaa tuonne kuoleman jälkeiseen tai sitten kuoleman jälkeisestä seuraavaan elämään. Eli siis vene oli heille sellainen symboli paitsi fyysisestä matkasta, niin myös tällaisesta henkimatkasta ja henkimatkailusta. Ja sen takia tämä pöytä on tämmöisessä hyvin karkeassa veneen muodossa, josta voi ajatella silleen, että täällä on se veneen keula ja
se lopputulos tai se uusi, mitä kohti me ollaan menossa. Ja täällä on veneen perä, eli se mitä on siellä kaikkein kaukaisemmassa menneessä, tai mikä on lopputulos semmoisista asioista, mitkä on jäänyt taakse. Tässä veneen keskellä on matkustaja, se on sinä ja kaikki semmoiset asiat, mitkä edustaa sinua, niin on tässä. Ja nyt tosiaan, koska mulle nousi 10 näitä riimuja, vaikka mä kuvittelin ottavani 9, niin mä uskon sillä tavalla, että tämä on meille semmoinen ylimääräinen viesti vielä henkimaailmalta siitä, että mikä on ihan supertärkeää tai supermerkityksellistä tässä seuraavassa kuun kierrossa ottaa huomioon. Mutta nyt lähdetään tekemään tätä tulkintaa. Mä toivon, että mun kädet ei ole kauheasti näiden riimujen tiellä tässä, kun nämä riimut on niin pieniä tai nämä kuvat on niin pieniä. Mä yritän pitää mun kädet poissa tästä näiden riimujen tieltä, että sä pystyt näkemään ne kunnolla. Mutta tässä on siis ihminen itse ja tämänhetkinen tilanne ja ne energiat, mitä sinussa ja sun ympärillä on tällä hetkellä pyörimässä tai menossa. Täällä on Hagalats keskellä. Varjojen kohtaamista, pelkojen kohtaamista, mutta kaikkein pohjimmaltaan tämä Hagalats on nyt tässä asioiden perimmäisen syyn näkemistä, sellaisten juurisyitten tai sellaisten juuriasioiden kohtaamista. Eli tällä hetkellä meidän elämässä on vallalla sellaiset energiat ja vaikuttaa sellaiset voimat, että me ollaan kohdattu jonkun asian tai asioiden syyt ihan sinne sen syvimmälle pohjalle saakka, sinne juuriin asti. Ja nyt on semmoinen hetki, että totuus paljastuu ja se totuus saattaa käydä kipeää. Se voi olla vähän niin kuin semmoinen raekuuro tai semmoinen rankka sade, mikä iskee yhtäkkiä ja yllättämättä ja miltä joutuu juoksemaan suojaan siksi aikaa, että se pahin kuuro menee ohi. Eli tavallaan, että se pahin tunnemyllerrys niiden asioiden perimmäisestä syystä menee ohi, mitä paljastuu. Tämä on totuuden näkeminen paljaana ja sellaisena aika kaunistelemattomana. Voi olla, että prosessi on ollut aika rankkakin, että on saattanut tosiaan joutua semmoisia tosi kipeitä tai semmoisia vaikeita tai semmoisia aika ikäviäkin niin kuin totuuksia ottamaan vastaan. Mutta totuus tekee vapaaksi ja siellä, missä asioiden perimmäinen syy tulee ilmi tai siellä, missä saa tietää totuuden jostakin asiasta ihan pohjaan saakka, niin semmoiseen paikkaan pääsee valo ja parantuminen ja siitä asiasta pääsee vapautumaan. Ja tätä perimmäisen totuuden ja tämmöisen asioiden juurisyiden kohtaamista tämä Hagalats edustaa tässä nyt, tässä tämän pöydän keskellä. No sitten nämä 3 riimua tässä kertoo siitä, että mikä on johtanut tähän tilanteeseen ja mikä on ollut sellainen syy sille, että minkä takia nämä energiat on tässä vallalla. Mitä on tapahtunut tässä aikaisemmin edellisellä kuun kierrolla ja tuossa uuden kuun tai alakuun aikana. Täällä on Petro, Vunjo ja Gebo. Yhdessä näistä riimuista mulle tulee tunne siitä, että elämässä on ollut tasapainoa ja onnea, koska Vunjo ja Gebo on tasapainoinen onnen riimuja. Ja sellaista niin kuin tavallaan sitä, että kaikki on hyvin. Mutta silti on ollut sellainen tunne siitä, että jotakin on hautumassa tai jotakin on piilossa pinnon alla. Semmoista niin kuin kohtalonomaisuuden tuntua, kun tämä Petro on kohtalon noppien semmoinen heittokuppi. Tai viikinkien niiden 3 kohtalottaren menneisyyden, nykyhetken ja tulevaisuuden värttinä. Eli se, millä ne kutoo sellaista tai kehrää semmoista kohtalolankaa. Niin on voinut olla semmoinen tunne, että pintapuolisesti ja silleen päältäpäin katsottuna ja niin kuin äkkiä vilkastuna, että mullahan on kaikki ihan hyvin, että mitäs tässä, että
että asiat on järjestyksessä ja tasapainossa ja on niin kuin pinnallisesti semmoista rauhallista ja onnellista, mutta silti siellä syvemmällä on kaivellut jotenkin semmoinen tunne, että kaikki ei ole tässä, että mun kohtalo ei ole tämä tämmöinen hyvä, mitä nämä niin kuin edustaa, vaan että mä kaipaan mun elämään jotain muuta. Ja se kaipaus on ollut semmoinen syy, semmoinen oman kohtalon etsintä, oman elämäntehtävän etsintä, oman semmoisen perimmäisen tarkoituksen etsintä ehkä, niin on ollut semmoinen syy, mikä on saanut kaivautumaan asioihin syvemmälle ja saanut menemään syvemmälle sellaiselle itsetuntemuksen polulle ja asioiden kohtaamisen polulle, että mä en niin kuin tyydy siihen, että ei riitä mulle se, että kaikki on niin kuin pinnalta katsottuna tasapainossa tai hyvin, vaan että haluaa sitä, että asiat on pohjaan myöten hyvin ja että se koko oma elämä on linjassa sen kanssa, minkä kokee semmoiseksi omaksi korkeammaksi totuudeksi tai omaksi korkeammaksi tahdoksi tai oman sydämen sellaiseksi vahvaksi johdatukseksi ja ääneksi. Silleen, että on kaivannut semmoista tunnetta siitä, että koko elämä menee linjaan sen oman kohtalon kanssa ja niiden asioiden kanssa, että mikä on ihan todella se mun tehtävä ja tarkoitus tässä maailmassa ja mikä on ihan todella jonkun asian semmoinen syvin syy ja tehtävä ja tarkoitus mun elämässä. Ja on ollut semmoinen halu kaivautua syvemmälle ja syvemmälle asioihin ihan tänne juurisyihin saakka ja tämmöiseen pohjimmaiseen totuuteen asti. Täällä on sitten se, mitä on ollut siellä menneisyydessä, että on oikeastaan niin kuin se viimeisen kuun kierron loppu ennen uuden kuun aikaa tai se uuden kuun aika. On saattanut olla semmoinen tunne, että asiat etenee silleen tosi hitaasti ja etaanan nopeudella. Että sä oot niin kuin semmoinen pieni mönkiä tai mittarimato, mikä kulkee semmoista valtavaa puurunkoa pitkin tosi hitaasti. Ja on saattanut tuntua siltä, että asiat ei etene oikein mihinkään suuntaan, että on ollut vähän semmoinen paikallaan jumittava ja pysähtynyt energia. Mutta siinä kun on joutunut olemaan semmoisessa tilanteessa, että on pysähtynyt ja on tuntunut siltä, että asiat junnaa paikallaan, niin se on aiheuttanut sitä, että siellä on rakentunut vähän piilossa siellä sen hiljaisuuden ja levon keskellä niin semmoisia uusia yhteyksiä henkimaailman kanssa. Täällä on syvä juuri tämä väkänen tässä, joka menee tänne aliseen. Sä oot kasvattanut semmoisia syviä juuria. Ja sitten täällä on tämmöinen toinen väkänen, mikä menee yliseen tonne enkeleiden ja valaistuneiden esi-isien ja jumalien ja kaikkien tämmöisten korkeiden henkiolentojen maailmaan. Ja sä oot kasvattanut myös semmoisia tuntosarvia tai sellaista valokanavaa, mikä yhdistää sua voimakkaammin sinne. Ja vaikka on voinut olla semmoinen tunne, että asiat junnaa paikallaan ja sä etenet tosi hitaasti, niin kuin semmoinen pieni mato sellaista valtavaa puurunkoa pitkin, niin siellä hiljaisuudessa ja pysähtyneisyydessä ja hitaudessa on rakentunut piilossa tämmöisiä uusia yhteyksiä, mitkä auttaa sua nyt tässä, kun tämä kuun kierto on lähdössä eteenpäin. Ja nämä on myös semmoisia, mitkä tukee siinä, että kun sä kohtaat näitä asioiden perimmäisiä syitä ja tämmöisiä totuuksia, joista osa saattaa olla semmoisia tosi rankkoja ja kipeitä, niin koska sulla on juuret syvällä ja koska sulla on hyvä yhteys tonne henkimaailmaan ja tonne korkeisiin valontaajuuksiin, niin ne kaksi asiaa pitää sua tasapainossa ja pystyssä, niin että sä pystyt itse olemaan semmoinen oman elämän vakaa, semmoinen keskuspilari, semmoinen niin kuin maailmanpuu on viikingeille ja suomalaisille ollut, että semmoinen, mikä kannattaa koko kaikkeutta pystyssä sen olemassaololla. Koska me kaikki ollaan oman elämän semmoisia maailmanpuita tai elämänpuita tai keskuspilareita. Ja silloin kun meillä on juuret kunnolla maassa ja valokanava auki tonne ylöspäin, niin me pystytään seisomaan vakaana. Ja silloin me pystytään kohtaamaan tämmöisiä myös hankalia totuuksia ja asioiden juurisyitä, minkä kohtaaminen saattaa käydä myös kipeää ja tuntua inhottavalta tai pelottavalta. Vaikka sitten siinä on tosiaan aina se aspekti olemassa, että totuus tekee vapaaksi. Ja
siellä, missä tietää totuuden jostakin asiasta pohjia myöten, niin semmoiseen paikkaan pääsee aina tulemaan valo ja parantuminen oikein kunnolla. Ja silloin voi ajatella silleen, että semmoinen kipeäkin haava, kun se niin kuin vedetään auki ja paljastetaan pohjia myöten ja siitä otetaan pois semmoiset kaikki mätäkerrokset ja kuoliossa olevat kudokset ja kaikki muut, joiden poistaminen saattaa sattua, niin kun se haava on puhdas ja pohjaa myöten auki, niin valo pääsee sisälle sinne kunnolla ja se pääsee paranemaan. Eli uudella kuulla meille on lähtenyt rakentumaan tai on rakentunut sen uuden kuun aikana piilossa ja hiljaisuudessa semmoisia yhteyksiä, mitkä tukee ja kannattelee meitä nyt tämän kasvavan kuun kierron aikana. Tässä kun me mennään eteenpäin tätä kuun kiertoa. Ja se mitä täällä on tulossa energioissa, niin täällä on Berkana, täällä on Jeera ja täällä on Ingvats. Täällä on tulossa sellaista tosi vakaata ja pitkäkestoista työtä. Jeera puhuu ihan kokonaisesta vuoden kierrosta. Tai sitten ihan tällaisesta karmallisesta kierrosta, että sitä mitä olet kylvänyt, niin sitä niität. Ja sellaisen kierron, sellaista hedelmällistä työstämistä, koska Berkana on hedelmällisyyden ja semmoisen kaikenlaisen uuden synnyttämisen riimu. Se on uuden elämän riimu. Ja kun se yhdistyy tähän Jeeraan, niin siellä on semmoista hedelmällistä, mutta pitkäkestoista ja hidasta työtä tiedossa, mikä kasvattaa uutta satoa ja sellaisia uusia hyviä asioita. Tämä on tämä seuraava kuun kierto vähän niin kuin semmoista siementen istuttamista multaan, että mitään tuloksia ei välttämättä näy, mutta kun niitä siemeniä nyt hellii ja hoivaa hyvin ja antaa niille vettä ja antaa lämpöä ja niin kuin varmistaa sitä, että niillä uusilla asioilla on hyvät olosuhteet lähteä kasvamaan, niin ne lähtee itämään siellä. Maaperä on hedelmällistä, koska Berkana on tosiaan hedelmällisyyden riimu. Ja Jeera muistuttaa vastuusta, että ihan todella niin kuin siitä, että minkälaista satoa sä haluat korjata tulevaisuudessa ja mitä sä haluat, että sun elämässä on vaikka ensi vuonna tähän aikaan tai 10 vuoden päästä tähän aikaan. Niin nyt tässä on aika istuttaa siemenet sille, mistä haluaa tulosta pitkän ajan kuluttua. Ja se ei riitä, että pelkästään istuttaa ne siemenet ja jättää ne siihen, vaan niitä pitää myös muistaa kastella ja hoivata ja linjata omaa elämää systemaattisesti sitä kohti, että ne siemenet pääsee oikeasti itämään ja ne toivotut asiat alkaa kasvamaan. Koska mikään semmoinen maaginen työ tai henkinen työ tai niin kuin mikä tahansa työ, mitä tekee niin kuin tulevaisuuden eteen, niin se ei kanna, jos oman elämän semmoiset käytännölliset ja konkreettiset teot ja toimenpiteet ja semmoinen, että pitää oman elämänsä silleen semmoisessa maadottuneessa tilassa ja käytännön tasolla linjassa sen kanssa, mitä todella haluaa omaan elämään. Jos se ei toimi, niin sitten sitä satoa ei myöskään sieltä tule. Täällä on Ingvats vielä, joka on lähiperheen ja ydinperheen riimu. Mä oon puhunut aikaisemmin tästä Ingvatsista, että se ei välttämättä tarkoita tällaista 2 tai useamman aikuisen välistä avioliittoa tai suhdetta ja sitä niin kuin ydinperhettä, mikä me mielletään ydinperheeksi. Tämä voi olla myös sieluperhe, tämä voi olla lähiystävien piiri. Tämä voi olla ketä tahansa semmoisia ihmisiä, joista sä itse koet, että nämä ihmiset tässä on mun perhe. Se voi olla henkinen perhe, se voi olla oma synnyinperhe, eli omat vanhemmat ja sisarukset. Se voi olla parisuhde ja parisuhteen kautta tullut perhe. Tai se voi olla näitä kaikkia 3 myös. Ja koska nämä on tässä tämän perheriimun kanssa yhdessä, niin mä koen sillä tavalla, että nyt on erityisen tärkeää tai jotenkin semmoinen, että erityisen hedelmällistä se, että jos istuttaa semmoisia siemeniä ja rupeaa tekemään semmoista työtä, mistä ajattelee sitä, että mikä voi hyödyttää sitä mun omaa perhettä, mun omaa sieluperhettä, mun lähimpiä henkisiä ystäviä, mun sellaista lähipiiriä. Ja musta tuntuu myös siltä, että tämä puhuu siitä, että niitä siemeniä voi myös istuttaa yhdessä. Ja
sä voit sun omien läheisten ihmisten kanssa esimerkiksi keskustella siitä, että missä sä haluat olla 10 vuoden päästä tai vuoden päästä ja pyytää heiltä tukea ja apua sun omiin tavoitteisiin. Ja he voi puolestaan vastaanottaa sulta tukea ja apua omiinsa. Ja silloin siinä käy niin, että te kaikki hoivaatte ja kastelette toistenne siemeniä ja tuette ja ylläpidätte sitä pitkää ja hidasta itämisen ja kasvamisen aikaa, kun niitä siemeniä nyt kylvetään ja kun niitä lähdetään kasvattamaan kohti sitä, minkä haluaa, että se on joskus kauempana tulevaisuudessa vuoden päässä tai sitä pitemmän ajan päässä olemassa sun elämässä ja manifestoitunut todelliseksi sun elämässä. Omalta perheeltä kannattaa tai tuommoiselta lähimmältä ryhmältä kannattaa pyytää apua ja heiltä voi kysyä myös neuvoja sen selvittelemiseen, että minkälaisten asioiden istuttaminen omaan elämään kannattaa nyt just, jos tuntuu, että itse on jotenkin hukassa tai ei oikein tiedä sitä, että mitä mun pitäisi nyt tehdä tai mitä mun pitäisi istuttaa, niin konsultoi sun sieluperhettä, sun lähimpiä ystäviä, niitä ihmisiä, jotka sä koet itselle läheiseksi ja joihin sä luotat. Täällä on sitten lopputulos, eli se mikä on niin kuin kuun kierron päässä odottamassa. Ja siellä on Dakats, eli uutta henkistä tietoisuutta, uutta valoa, uusia tämmöisiä viisaita oppiläksyjä, uusia henkisiä yhteyksiä, uusia oivalluksia. Eli semmoisena niin kuin tämän kuun kierron satona sä korjaat tästä tehdystä työstä semmoisia syventyneitä oivalluksia. Ja koska Dakats on aamunkoiton valo, niin se tulee myös valaisemaan näitä asioiden juurisyitä ja kohdattuja totuuksia. Ja se valo tulee olemaan semmoista lempeätä ja parantavaa ja pehmeätä ja sellaista, mikä niin kuin tuntuu sellaiselta helpotukselta, niin kuin pitkä hengenveto semmoisen tukahtumisen tunteen jälkeen. Ja semmoiselta helpotuksen tunteelta, että pahin on nyt ohi, että mitään tämän kamalampaa ei voi nyt tällä hetkellä sattua. Ja että nyt mä voin oikaista mun selän ja lähteä kävelemään tästä eteenpäin ja olla vapaa näistä kohdatuista asioista, koska ne on nyt selvitetty. Ja ne voi jättää taakse, ne ei pysty enää esimerkiksi puukottamaan selkään tai niin kuin iskemään jotenkin salakavalasti, koska ne on kohdattu ja kaivettu päivänvaloon. Ja sitten tämmöinen nousevan aamun aurinko on vielä päässyt niin kuin säteilemään sinne ja valaisemaan sen asian oikein kunnolla, että näkee kirkkaasti ja selkeästi. Sitten täällä on vielä tämä erityisneuvo, mikä me nyt saatiin. Täällä on Kenats. Tämä Kenats puhuu mulle nyt siitä, että vaikka saattaa tuntua siltä, että jossain omissa asioissa hapuilee semmoisessa niin kuin sumuisissa ja pimeissä ajatuksissa ja ehkä vähän semmoisissa sumeissa energioissakin, että ei oikein tiedä, että mitä pitäisi nyt ja mikä olisi hyvää ja miten pitäisi toimia ja niin kuin saattaa olla semmoista jotenkin hämmentynyttä tai semmoista sumeaa ajattelua tai energiaa. Tämä Kenats on tietoisuuden, semmoisen korkeamman henkisen tietoisuuden valo, mikä tulee sinne sen kaiken sumean keskelle ja mikä loistaa semmoista tietoisuuden valoa siellä. Kenats on myös totuus, joka polttaa luuhun saakka ja semmoinen tuli, mikä tosiaan tämäkin puhuu tästä, että näitä asioita paljastuu ja tämmöiset pimeässä olleet asiat saa valoa, koska Kenats on soihtu pohjimmiltaan. Mutta eniten se on sellainen henkisen tiedon ja henkisen valon riimu, joka johdattaa ja ohjaa ja opastaa läpi semmoisten pimeiden paikkojen elämässä. Jos kiinnittää silmät siihen omaan korkeampaan totuuteen ja siihen valoon, mikä on omassa sisimmässä, ja toimii linjassa sen oman korkeamman totuuden kanssa ja sen oman sisäisen valon opastuksen mukaisesti, niin silloin huomaa sen, että askel askeleelta se tie näytetään sulle ja sä et kulje harhaan, vaikka olisi kuinka pimeää tai hämmentävää tai jotenkin semmoista sumeaa tahansa se eteenpäin meneminen. Ja siinä hengen valossa ja henkisessä tietoisuudessa on turvallista jatkaa matkaa,
koska se näyttää sitä reittiä eteenpäin aina just sen verran, että sä pääset sen matkan eteenpäin, mitä sun tällä hetkellä tarvii päästä. Ja sitten kun sä oot päässyt sinne asti, niin sitten taas näkyy uusi pätkä sitä reittiä, mitä pitkin voi jatkaa eteenpäin. Ja sillä tavalla yksi asia kerrallaan ja yksi oikea teko kerrallaan ja yksi vaihe kerrallaan, niin se oma korkein totuus ja sisäinen valo, se oma sydämen tai sielun ääni, oma henkinen opastus, niin se vie läpi kaikista semmoisesta pimeistäkin paikoista ja semmoisesta pelottavista paikoista. Kiitos sulle tämän tulkinnan kuuntelusta ja henkimaailmalle avusta ja läsnäolosta tässä riimuloinnassa. Kiitos, kiitos, kiitos.